No mä katson yhden vielä. No mä kerkeen yhden vielä kattoo. Vielä yksi. Moi! Aika moni meistä on varmaan edes vähän jollain tavalla koukussa TikTokiin. Tai et mä en sanoisi, että mulla on mitään vakavaa ongelmaa, mutta kyllä mä tiedän, että mä joskus unohdun niinku selaamaan sitä useamman tunnin putkeen. TikTok on ollut nyt paljon uutisissa, koska sen käyttämistä aiotaan rajoittaa monella eri tavalla. Sen käyttöaikaa nuorille koitetaan pienentää, ja esimerkiksi jotkut päättäjät Yhdysvalloissa haluaisi kieltää sen sovelluksen käytön ihmisiltä kokonaan. Tällä videolla mä aion selvittää, että miksi. Ja lisäksi mä kysyn Viiviltä ja Vennalta sekä Veetulta, että mitä mieltä ne on näistä rajoituksista. Kyllä se tunti päivässäkin TikTokissa, niin kyllä se on mun mielestä aika paljon. Tää on Yle Mix. Maaliskuun alussa TikTok ilmoitti, että se aikoo lisätä sinne sovellukseen toiminnon, joka valvoo alle 18-vuotiaiden ruutuaikaa. Eli jatkossa, jos sä haluat käyttää TikTokia enemmän kuin tunnin päivässä ja oot alaikäinen, niin sun pitää syöttää sen tunnin jälkeen sinne sovellukseen pääsykoodi. Ja sä saat siis itse keksiä ton pääsykoodin. TikTokia on meinaan syytetty siitä, että se on koukuttava ja että sen selaaminen vie nuorten ajan ja keskittymiskyvyn, joten sen takia tämä rajoitus on nyt sitten tehty. Tätä video tehdessä toi rajoitus on jo käytössä osalla käyttäjistä ja TikTokin mukaan se tulee sitten piakkoin kaikille alle 18-vuotiaille. Mutta miten mieltä sä oot? Onko tällainen rajoitus tarpeen? Käy kertoa se tuolla kommenteissa ja samalla kun oot siellä, niin muista tilata meidän kanava. Ihan hyvä. Iiä! No nyt se tunti tuli sitten täyteen. Toi ruutuajan rajoittaminen on vielä aika pieni juttu siihen verrattuna, että ympäri maailmaa ollaan viime kuukausina kielletty TikTokin käyttäminen esimerkiksi poliitikkojen ja viranomaisten puhelimissa. Näin on käynyt esimerkiksi Tanskassa, Britanniassa ja Kanadassa. Ja syynä on huoli siitä, että voiko toi TikTokin kotimaa eli Kiina pakoilla sen sovelluksen avulla se käyttäjiä ja sitten saada niistä jotain salaisia tietoja, niin kuin esimerkiksi salasanoja. Suomessakin esim. Ministereitä on neuvottu poistamaan TikTok niiden työpuhelimista. Yhdysvalloissa taas selvitetään, että voitaisiko TikTok kieltää siellä kokonaan. Siis niin, että ei kukaan pystyisi sinne lataamaan sitä niiden puhelimeensa. Ja tätä on kyllä yritetty siellä ennenkin. Yksi syy noiden vakoilujen lisäksi on huoli siitä, että TikTokin sisällöillä olisi huonoja vaikutuksia nuoriin. Ja tätä varten yksi TikTokin pomoista olikin viime viikolla yhdysvaltalaisten päättäjien kuulusteltavana vastaamassa niiden kysymyksiin TikTokista. Vaikka TikTok on kiinalainen sovellus, niin sen käyttö on itse asiassa kielletty Kiinassa. Sen tilalla siellä on sovellus, jonka nimi on Douyin, ja siellä julkaistaan vaan kiinalaisia sisältöjä. Ja Kiinassa itse asiassa valvotaan noita sisältöjä paljon enemmän kuin TikTokissa muissa maissa. Ja sen takia siellä Douyinissa onkin paljon vaikka tiedevideoita tai koulun opettajia ylistäviä sisältöjä. Okei, joo, mä ymmärrän, että TikTokissa on myös tosi paljon ongelmia. Ja sit mä rupesinkin miettimään, että mitä mieltä nämä tyypit, jotka käyttää TikTokia tosi paljon, on sit näistä uutisista. Joten mä kysyin sitä Viiviltä ja Vennalta. Mitä mieltä te olette siitä, että TikTok koittaa rajoittaa nuorten ruutuaikaa? Mun mielestä se on silleen siinä hyvä. Siinä on hyvät ja huonot niin, puolet. Et hyvä puoli on just se, että niin sit tulee tehtyä muutakin kuin selattu puhelinta. Niin. Vaikka se onkin hauskaa tekemistä, mutta sitten tälleen kun itse tekee TikTokia, niin se on ehkä sitten just huono niin kun tavoitettavuuden kannalta. Miten se vaikuttaa sitten teidän työhön, jos sitä nuorten ruutuaikaa rajoitetaan? No just tavoitettavuuteen ja videoiden näyttökertoihin. Just silleen meidän, tai jos meistä julkaistaan jotain yhteistyötä, niin saattaa ehkä vaikuttaa niihin kanssa, että ne ei niin negatiivisesti. Niin, että ne ei saa niin paljon sit huomioon, eikä myöskään muut videot, jos niinku just laitetaan joku silleen käyttörajoitus. Mä haluaisin nyt tietää, että paljon te käytätte aikaa TikTokissa, niin kurkkaapa sieltä TikTokin kautta se ruutuaika ominaisi. Uskaltaan katsoa. Mitä te veikkaatte ensin? Mä en tiedä yhtä, mitä tässä alkaa valita. Kohta se selviää. Niin. Mä en oikeesti tiedä yhtä. No, NYT nyt. Ei niin paljon. Niin, mulla on, siis, tää on nyt meillä just yhteinen tili. Tää on niin sama 3 tuntia 38 minuuttia. Niin kuin per päivä. Joo. No se on. Eli melkein 4 tuntia. Eli ei paljon. Tässä on näkee päivä ja yö. Aa. No mut sitten tässä on sovellus avattu 77 kertaa. No se on aika monta. No miten se sitten vaikuttaisi teihin, jos TikTok yhtäkkiä haluttaisi kieltää täällä Suomessa ihan kokonaan? Se olisi aika outoa, koska se on meille just silleen hauskaa tekemistä ja samalla silleen yksi tulonlähde. Niin sitten
se olisi aika silleen voisi tai muuttaisi niin aika paljon. No mikä on sitten joku hyvä asia, mitä te olette TikTokista saaneet? Sieltä oppii uusia asioita ja uutta tietoa ja me just kuunnellaan paljon musiikkia, niin sitten sieltä saa myös kuulla uusia biisejä. Me kysyttiin myös Veetulta, että mitä mieltä se on näistä TikTok-uutisista ja se vastasi meille Jyväskylästä. No mun mielestä ehkä se ei ole minkään appin tehtävä tavallaan rajoittaa ruutuaikaa, että se on ehkä enemmän niin kuin vanhempien tehtävä rajoittaa ruutuaikaa. Mä en usko, että toi rajoitus vaikuttaa hirveästi, koska nuoret on kuitenkin aika ovelia kiertämään noita erilaisia rajoituksia. Ja kyllä mun mielestä se on tavallaan ihan hyvä, että sieltä tulee semmoinen ilmoitus, että okei, nyt sä oot ollut tunnin puhelimella tai niin kuin tunnin TikTokissa, että kyllä se tunti päivässäkin TikTokissa, niin kyllä se on mun mielestä aika paljon. Kyllä ne tietoturvajutut käy aina mielessä, kun ne varsinkin aika usein otsikoissa pyörii, mutta mä en ole hirveän huolissani siitä, koska kaikki muutkin sovellukset varmasti kerää tosi paljon dataa. Että jos joku on huolissaan siitä, että siitä kerää sitä dataa, niin mun mielestä sitten sun ei pidä käyttää mitään appeja. TikTokissa on tosi kiva se, että tavallaan kuka tahansa voi mennä viraaliksi, että se tarvii suurta seuraajakuntaa valmiiksi niin kuin muilla alustoilla. Munkin TikTokkaaminen lähti siitä, että mä oppisin yhden laskitteluvideon ja se sai yhdessä yössä melkein 100 000 näyttökertaa, eli meni aika viraaliksi. Ja sitten mä innostuin siitä ja lähdin TikTokkiin sitä kautta niin kuin mukaan. Toi on kyllä Veetulta tosi hyvä pointti. Siis se, että moni muunkin sovellus TikTokin lisäksi kerää niiden käyttäjistä paljon erilaisia tietoja. Mutta on TikTokista tullut tämmöisiä hyviäkin uutisia tässä. Niin kuin esimerkiksi se, että se on saanut ihmiset innostua lukemisesta BookTokin eli kirjallisuusaiheisten videoiden avulla. Ja kyllähän sieltä saa myös paljon tietoa kaikista eri asioista, niin kuin esimerkiksi Willow-projektista. Se on siis paljolti TikTokissa jaettujen videoiden seurausta, että jo noin 5 miljoonaa ihmistä on allekirjoittanut tuota projektia eli öljynporausta Yhdysvalloissa vastustavan vetoomuksen. Kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, niin muista painaa sitä tykkään-nappia. Ja jos sulla on meille juttuaiheita, niin voit jättää ne tonne kommentteihin. Ja samalla kun oot siellä, niin muistathan tilata meidän kanavan, jotta me nähdään myös jatkossa. Heippa!